Hyvä, joo. Mä oon Emmi Sarvikivi ja on tosi kiva, että teitä on näinkin monta päässyt tänne paikalle asti. Tää on hurjan paljon mukavampaa puhua ihmisille kuin seinille. Jatketaan tosiaan näiden hoitoon liittyvien infektioiden kanssa ja ihan ensin muutama dia näistä infektioiden määritelmistä. Mä en käy näitä kokonaisuudessaan systemaattisesti läpi, koska niitä on niin mahdottomasti, että me ei sitten muuta tänään enää tehtäisikään, vaan katsotaan ihan muutamia asioita. Eli tässä on tämä aikataulu. Aikatauluasia, että aktiivisesta infektiosta tämän tutkimuksen puitteissa puhutaan, kun sillä asukkaalla on infektion oireita tai löydöksiä tutkimuspäivänä. Tervetuloa Maija. Ihanaa, no, meillä on yllätysvieras. Mä oon tänne kutsunut Maija Ruunmukainen täällä, jolla on tältä alueelta kokemusta. Sä ehdit vielä loppukeskusteluun hyvin mukaan. Me ollaan nyt tästä kaikessa hankalimmassa osuudessa nyt menossa. Joo. Hyvä. Joo, mutta siis, eli uudestaan, että aktiivinen infektio, eli sellainen infektio, mitä otetaan nyt mukaan, niin on infektio, josta on oireita tai löydöksiä tutkimuspäivänä. Tai sitten se on tässä käsikirjassa määritelty niin, että oireita on esiintynyt edeltävän 2 viikon aikana ja se hoito on edelleen päällä. Eli jos se asukas saa mikrobilääkehoitoa tai mikrobilääkettä, niin pitäisi tavallaan niin kuin ajatella sitä, että onko se infektion hoitoon aloitettu ja onko sillä ollut niin kuin oireita. Että se 2 viikkoa on niin kuin meikäläisittäin ajateltuna hiukan kummallinen aikajänne, mutta se on taas tämä yhteinen protokolla ja siihen ei niin kuin kannata liikaa ripustautua. Eli jos siinä nyt ihan viime päivien aikana tai on niin kuin tiedossa hoitavalla henkilökunnalla, että on ollut asukkaalla oireita, niin eiköhän se sieltä sitten niin kuin tavallaan löydä, tai se niin kuin riittää, että ei tarvitse kaivautua sinne etsiä niin kuin kissojen ja koirien kanssa 2 viikkoa joka päivää taaksepäin. Että näin me on niin kuin tälleen ajateltu se täällä päässä, että ei haluta tehdä tästä liian vaikeaa tästäkään asiasta. Mutta jos niitä oireita on ollut siis edeltävinä päivinä tai siinä niin kuin silleen selkeästi ja se hoito on edelleen päällä, niin silloin se luetaan aktiiviseksi infektioksi tässä prevalenssitutkimuksessa. Sitten niistä oireiden alusta, eli se perinteinen 48 tuntia, eli hoitopäivästä 3 alkaen, pitää tässäkin paikkansa. Siitä laitokseen saapumisesta. Mutta sitten jos se asukas on tullut sairaalasta tai toisesta laitoksesta, niin se voi olla siis myös päivänä 1 tai 2. Silloin vaan se alkuperä on sitten eri. Et se ei ole, mennään siihen tarkemmin kohta. Sitten jos se infektio on haavainfektio, leikkausalue tai elininfektio, niin jossa on vieras sinne asetettu, niin se on 3 kuukautta tai 90 vuorokautta se aikajänne, jota tarkastellaan tai jonka sisällä se toimenpide on tehty, niin siitä lasketaan 90 vuorokauden kuluessa ilmenevät, niin otetaan mukaan. Tai sitten jos on leikkausalueen infektio, jossa ei ole laitettu vierasesinettä, niin sitten se on 30 vuorokautta. Tämä on aika linjassa varmaan sen kanssa, mitä jos joku on näihin joutunut aikaisemmin puuttumaan, niin samat säännöt noin suurin piirtein. Sitten jos puhutaan Clostridium difficile-infektiosta, niin se aikaraja tässä tutkimuksessa on asetettu siihen 28 vuorokauteen, eli 4 viikkoon toisesta laitoksesta tai sairaalasta siirtyessä. Et siinä on se rajoite toki. Se, mitä nyt tässä tutkimuksessa erityisesti halutaan nyt, että huomioidaan, niin krooniset oireet, joita saattaa tietysti näillä asukkailla olla paljonkin, yskää, jatkuvaa yskää tai tihentynyttä virtsaamistarvetta tai sellaista, niin niitä ei niin kuin automaattisesti tietenkään luokitella infektioiksi eikä hoitoon liittyviksi infektioiksi. Että täytyy noudattaa niitä määritelmiä, mitä tuossa kohta katsotaan vähän tarkemmin. Mutta sitten jos sillä asukkaalla on selkeä muutos voinnissa, niin siihen taas pitää suhtautua sillä lailla niin kun tosissaan, että ne voi olla sitten merkki siitä infektiosta ja siihen, se voi olla niin kun se ensimmäinen asia, mikä käy ilmi.
Mutta sitten se infektion varmistaminen tapahtuu käytännössä niin, että niitä asukkaalla todettuja oireita tai löydöksiä niin verrataan niihin infektiokriteereihin, jotka on siinä semmoisessa erillisessä liitteessä. No sitten jos on otettu jotain tutkimuksia, laboratorionäytteitä, bakteeriviljelyitä, mitä tahansa, niin niistäkin tietenkin huomioidaan vain ne, jotka on sillä hetkellä valmiit ja käytettävissä. Että jos on kesken oleva bakteeriviljely, niin ei siihen niin kuin palata sitten päiviä myöhemmin, kun se vastaus on tullut, vaan toimitaan sen hetkisen tiedon mukaan. Silloin tutkimuspäivänä tiedossa olevien tulokset vaan niin kuin raportoidaan. Ja sitten tämä muualta saatu infektio, mitä täällä on niin kuin näihin eri infektiotyyppeihin, jokaisessa on niin kuin vaihtoehtona sellainen muualta saatu infektiovaihtoehto, niin siinä tapauksessa se infektio, että jos potilaalla on hoito päällä, antibiootti jatkuu, ja oireita ei, tai niin, ja vaikkei oireita ei enää olisi, niin se kirjataan. Mutta jos se on jos se on sitten niin kuin siinä laitoksessa läpikäyty infektio, joka on vaikka olisi oireita ollut 2 viikkoa sitten ja hoito on annettu ja hoito on loppunut edellisenä päivänä, niin siinä tutkimuspäivänä sitä ei sitten enää lasketa, kun ei ole oireita eikä ole hoitoa. Näin. Tämä on vähän sekavaa, myönnän, mutta ehkä nuo esimerkit sitten sitä vähän selventää. Mutta tämä tämmöinen muualta saatu infektiokoodi on niin kuin tämän tutkimuksen nyt tämmöinen uusi asia, mihin minä en ainakaan ole aikaisemmin törmännyt. Outi selventää tuolta jotain. Se kestää vähän aikaa. Niin, tässä Maijan kanssa vaan jutellaan, niin että tämä muualta saatu infektiohan on varmaan aika harvinainen, että sitä liikennettä tavallaan sitten tosiaan muuhun laitokseen tai tavallaan erikoissairaanhoitoon tai muuta, niin on kuitenkin aika vähän, että tämä tulee sitten kyseeseen varmaan. Liikennettä aika vähän ja sitten tuolla niin kuin saatikka sitten tuon antibiootti sitten vielä päällä. Niin. Sellainen, mitä ei välttämättä ehkä sit ymmärretä siellä yksikössä, että asukas voidaan lähettää sairaalaan vaikka nyt yleistilan laskun takia, ja siellä sairaalassa todetaan infektio, niin heidän pitäisi ymmärtää se, että se on sen lähettävän yksikön infektio, ei sen sairaalan. Tämmöisissä pitää olla myös sitten tarkkana. Niinpä, joo. Ja toisinpäin voi olla myöskin, että erikoissairaanhoidossa tehdään joku toimenpide, joka johtaa infektioon, niin. Että tavallaan kumpaankin suuntaan, että tässä joutuu pikkasen niin kuin funtsimaan. Mutta nämä on kaikki sellaisia, että varmaan aika harvinaisia tilanteita sitten kuitenkin. Niin mä ajattelisin, että se niin kuin lukumäärä ei ole suuren suuri, ja kehottaisin teitä aika matalalla kynnyksellä olemaan sitten vaikka yhteydessä, jos tulee tämmöistä näin, että voidaan niitä yhdessäkin miettiä sitten. No, sitten tässä on hirveän pientä pränttiä, josta ei saa oikein mitään selvää, mutta tämä on nyt vaan niin kuin muistutuksena, että meillä on tämä liite. Liitteitä on monta, mutta tämä on yksi niistä. Niin tässä on tähän tutkimukseen mukaan otettavien hoitoon liittyvien infektioiden määritelmät ja koodit. Ja tämä on kyllä semmoinen lappu, että silloin kun sitä infektio-osio täyttää, tai jos niin kuin miettii, että onko tämä nyt semmoinen, mikä pitäisi ottaa mukaan, niin kannattaa ihan vaan ottaa kiltisti tämä lappu käteen ja käydä niin kuin kohta kohdalta, että sopiiko tämä nyt mihinkään niin kuin tämän anatomisen alueen infektion, niin kuin, että täyttyykö nämä kriteerit vai ei. Kun ei näitä voi ulkoa muistaa, en minä ainakaan. Että ja sitten muutenkin, kun tämä ei nyt ole mitenkään 100-prosenttisesti kaiken kattava infektioluettelo tietenkään, mikä tähän mukaan tulee, niin silläkin ajatuksella, että sitten tulee käytyä niin kuin jollain lailla systemaattisesti kaikki läpi, että onko vai eikö ole. Että vaikkei sitten siitä tulisikaan sitä infektiokoodia, niin sitten se on ainakin varmistettu, että kuuluuko vai eikö kuulu. Ja sitten tästä vielä just tästä etusivusta, niin tuolla on toi laatikko, joka tulee kyllä itse asiassa myöhemminkin ehkä vähän selvennettynä, että siellä on näitä tämmöisiä löydöksiä, mitkä niin kuin vaikuttaa siihen, että lasketaanko se infektioksi vai ei, niin kuume on varmaan sellainen, mikä nyt kannattaa niin kuin itse muistaa, että siellä on kuume ja sitten siellä on valkosoluasioita, että jos on korkeat valkosolut tai neutrofiilit koholla, mutta mä en tiedä, että miten, millainen pääsy tällaisiin laboratoriovastauksiin ja onko niitä tehty ja muuta, että se kuume on semmoinen asia, mihin kannattaa niin kuin kans muistaa, tai sitten
joo, näin. Ja sitten täällä on tämä toimintakyvyn heikkeneminen, on sellainen kanssa, että tässä on tämmöinen ADL-toimintakykymittari, mitä tässä on niin kuin pidetty tämmöisenä esimerkkinä, mutta kuitenkin niin kuin mikä tahansa muukin mittari käy, että ei se tarvitse olla niin kuin sen mukaisesti. Mutta se liittyy just tähän yleistilan laskuun ja sellaiseen, mikä nyt varmaan on semmoinen tosiaan tavallinen se yleistilan muutos, sit, jos on infektio. No, tässähän nämä onkin. Joo, vähän isommalla. Eli oireiden ja löydösten aktiivinen etsiminen on tärkeää, että ne infektiot löytyy. Mutta kuten aikaisemmin sanoin, niin ei tarvitse niin kuin väkisin kääntämällä kääntää 2 viikkoa taaksepäin. Että kyllä niiden nyt luulisi sieltä löytyvän sillä lailla, että ne hoitajat, jotka hoitaa, niin tietää, että jos siellä on sellaisia merkintöjä, niin sitten voi mennä tarkemmin katsomaan. Ja sitten se, mikä on hyvä muistaa tässäkin, että samalla asukkaalla voi olla enemmän kuin yksi infektio samanaikaisesti. Että jos on vaikka niin kuin tiedossa, että on virtsatieinfektio ja sitä hoidetaan, niin sitten pitäisi niin kuin muistaa ajatella sitä, että siellä voi olla muutakin, että jos on sitten virtsatieinfektion lisäksi hengitystieinfektion tai ihoinfektion oireita, niin kaikki kirjataan, että ei, niin kuin, ei ole mahdotonta, että niitä on useampia yhtäaikaisesti. Joo. Tässä oli nyt oikeastaan nämä nostot noista määritelmäasioista, että nuo aikarajat löytyy sieltä protokollasta ja sitten ne infektiomääritelmät, niiden kuumerajat ja leukosyyttirajat ja ne muut löytyy sitten siitä liitteestä, siitä määritelmäliitteestä. Mutta mennään näihin, niin tässä nyt ehkä sitten nousee esiin sellaisia juttuja, mistä voidaan keskustella lisää tai jos tulee jotain epäselvyyttä. No, nämä on ihan tämmöisiä, nämäkin on sieltä Euroopan tautikeskuksesta peräisin, eli emme ole näitäkään itse keksineet, mä oon vähän noita nimiä ja muita muuttanut omaan suuhun sopivammaksi, mutta asiat on ihan ennallaan. Eli tässä on tämmöinen 89-vuotias Greta, joka on asunut toimintayksikössä yli vuoden ja on paikalla silloin tutkimuspäivänä. Hän on hyvävointinen, ei ole ollut sairaalassa hoidossa viimeisen vuoden aikana, käyttää pyörätuolia. Ajattelisin siis, että liikkuu pyörätuolilla nyt tämän edelliseen keskusteluun viitaten, ja hänellä ei ole katetreja tai haavoja. Hän on orientoitunut aikaan ja paikkaan. 3 päivää aikaisemmin hän valitteli virtsaamisoiretta ja kuumetta ei ole ollut. Sitten se virtsa tutkittiin liuskoin ja sieltä löytyi plussaa, nitriitit ja leukosyytit ja lähetettiin sitten viljelyyn se näyte. Ja siinä kohtaa, kun se näyte oli otettu, niin toimintayksikössä lääkäri määräsi siproflokseiinikuurin. Tutkimuspäivänä on tiedossa, että asukas voi paremmin. Virtsassa kasvoi E. coli ja resistenssimäärityskin on tehty ja se olikin tämmöinen kefotaksiimille resistentti, mutta meropeneemille herkkä, eli eikös tämä nyt sitten ole tämmöinen ESBL-tyyppinen kanta. Sitten pitää ratkaista, että tuleeko tämä asukas mukaan tutkimukseen. No, hän on asunut toimintayksikössä yli vuoden ja on paikalla ja on läsnä silloin, kun tutkimusta tehdään, niin kyllä hän tulee mukaan tutkimukseen, että ei ole näitä, jotka eivät sovellu. Ja sitten, että täytetäänkö sitä asukkaan lomaketta. No, hänellä on se antibioottihoito ja on edeltävän 2 viikon aikana infektion oireita. Että kyllä, ai miten tämä on tämmöiseksi jäänyt, voi ei. Kyllä hän tulee mukaan tutkimukseen, mutta nyt täytyy vielä tarkistaa, että täyttyykö ne hoitoon liittyvän infektion kriteerit siellä. Ja nyt kaivetaan esiin sitten se menetelmä, tai siis se määritelmäliite ja sieltä virtsatieinfektio-osuus. Ja siellä on sitten kaksi saraketta, toi on niin kuin asukkaat, joilla ei ole katetria, ne joilla on virtsatiekatetri, niin niillä on niin kuin tavallaan hiukan erilaiset määritelmät. Ja tällä asukkaalla nyt ei ollut sitä katetria, niin noudatetaan sitä saraketta siinä. Ja tämä oli nyt määritelty täällä näin, että yksikin kriteeri
kun täyttyy, niin tota, näistä, että on niin kuin virtsaamisoiretta, dysuriaa tai sitten kipua niin kuin lähinnä miespuolisilla asukkailla tota, genitaalialueella tai arkuutta, tai sitten jos on kuume tai valkosoluton koholla. Mutta tällä asukkaalla oli sitä dysuriaoiretta, että se riittää. Sitten jos olisi ollut pelkkä kuume, niin sitten olisi kysytty noita muita niin kuin virtsatietulehdukselle tyypillisiä oireita löydöksiä. Mutta täällä oli se dysuria, niin se riittää siihen tuo ylin, tai ensimmäinen, tai toinen rasti oikeastaan tuolla näyttää sitä. Ja sitten täällä on tämä virtsaviljelykohta, ja tässä tapauksessa se oli tehty, ja oli tiedossa vastauskin, niin voidaan todeta, että se täyttää tämän virtsaviljelymääritelmän, että oli merkittävä kasvu ja korkeintaan 2 mikrobilajia. Ja sitten näistä voidaan päätellä, että infektion varmistus toi harmaa laatikko tuolla, että oireita löydöksiä ja viljelyssä mikrobilöydys on, niin silloin se on toi varmistettu infektio, eli toi koodi, missä on loppuu C:hen. Tällä logiikalla. Nämä on vähän tämmöisiä monimutkaisia, mutta että ne on nyt kuitenkin niin kuin mustaa valkoisella ja voi silleen systemaattisesti mennä, niin se minusta tuntuu, että helpottaa sitä asiaa kuitenkin. Että kyllä tämä nyt täyttää tämän määritelmän ja sitten voidaan mennä siihen asukkaan lomakkeeseen. Ja tässä on nyt näitä tavallaan niitä riskitekijöitä tai ominaisuuksia kysellään nyt sitten asukaskohtaisesti tarkemmin niiltä asukkailta, joista tämä asukkaan lomake täytetään. Että siellähän oli siellä toimintayksikön tai siellä osastolistassa ja toimintayksikön lomakkeeseen tulee sitten kaikista asukkaista tavallaan näitä samantyyppisiä tietoja, mutta että niin kuin jokaisesta asukkaasta tätä ei todellakaan täytetä, vain niistä, joilla on se antibiootti tai infektio tai molemmat. Ja sukupuoli, syntymävuosi ja niin edelleen. Ei tätä varmaan nyt kannattaa käydä sillä lailla läpi, mutta katetrit ja sitten tämä haavoja osa on ehkä se just, mikä on hiukan erikoisesti muotoiltu taas tässä, että kun täällä on niin kuin erikseen kysytään ensin leikkaus viimeisen 30 vuorokauden aikana ja sitten siellä on erikseen se haavoja ja käsikirjan mukaan se muita haavoja niin pitää sisällä myös leikkaushaavan, eli jos on niin kuin leikkaus, niin sitten se tulee myös sinne haavaosioon siihen muita haavoja. Mutta siinä oli sitten painehaavat kuitenkin erikseen, että se on ihan varmaan hyvä niin. Sitten tässä kysytään sitä henkistä tilaa, desorientaatiota ja liikkumista ja tästä pyörätuolivuodepotilasasiasta. Tässä olikin jo puhetta, mutta että varmaan se just se, että jos pystyy sillä pyörätuolilla itse liikkumaan, niin se voisi olla se pyörätuolipotilaan ehkä sitten se määritelmä. Sitten on se antibiootti-infektio-osio, että onko mihin kohtaan tulee rasti. Niin kuin Nina sanoi, niin vain yksi rasti tähän kohtaan. Ja tässä tapauksessa asukkaalla oli sekä antibiootti että se varmistaa niin kuin määritelmien mukainen infektio, ja silloin se on tuo kohta molemmat. Ja sen jälkeen mennään sitten niihin osaan A ja B siinä asukkaan lomakkeessa. Ja tässä on nyt tämä antibioottiosuus. Tässä on tosiaan mahdollisuus kirjata 4 samanaikaista erillistä kuuria. Ja harvoin toivottavasti on niin monta, mutta 2 voi toki ollakin yleisemminkin. Mutta siinä vaan kysyt siis se nimi, niin se on nyt mikä se on helpoin. Se riippuu sitten siitä tallennusohjelmasta hiukan, että mitä siellä näkyy. Mutta mun mielestä voi niin kuin lähteä siitä, että se kauppanimen pitäisi riittää ja sillä se pitäisi löytyä. Että meillä on lista niistä Suomessa myynnissä olevista antibiooteista, joista sitten pääsee siihen systemaattiseen nimeen, jos haluaa. Mutta mä jätän sen keskustelun ensi viikkoon, koska se on se ei nyt varsinaisesti kuulu tähän, mutta periaatteessa sen kauppanimen ihan voi tuohon kirjoittaa. Antotapa on joko suun kautta tai sitten parenteraalisesti, eli suonen sisäisesti tai lähinnä kai suonen sisäisesti sitten. Voi sitä varmaan lihaksen sisäisestikin jotain antaa jo jossain vaiheessa ihonalaisesti harvemmin.
Sitten tämä kohta päättymispäivä tai hoidon tarpeen uudelleenarviointitiedossa, sitä tuossa sivuttiinkin, mutta tässä tapauksessa, jos ajateltiin, että se kuuri oli määrätty 5 vuorokaudeksi, niin silloin se on niin kuin tiedossa. Ja sitten se kysytään sitä profylaksihoitoasiaa, ja tässä kohtaa se nyt selkeästi oli sairauden hoitoon määrätty kuuri. Ja sitten kysytään sitä hoidon syytä, ja täällä on nyt näitä erilaisia infektioluokkia tavallaan vielä tässäkin kysytty, ja tässä se oli nyt aika selkeä virtsatieinfektio, ja sitten missä määrätty samassa laitoksessa. Olisiko tässä nyt jotain? Ei. Kaikki selvää, hyvä. Sitten mennään tänne infektio-osioon, tähän B-osioon, ja tämä on nyt tämmöinen koodien sekamelska, mutta se toi infektiokoodi tuli siitä liitteestä infektiomääritelmät, se oli se harmaa laatikko, sieltä voi aina katsoa, että mikä se on se koodi. Ja sitten tässä pyydetään tarkentamaan, jos on muu infektio, mutta näkisin, että ei varmaan kauhean usein tuu vastaan, että yleensä on, joo. Ja sitten tässä kysytään sitä, että onko tämä niinku asukas hiljattain tullut laitokseen ja onko se niinku sairaalasta tai toisesta laitoksesta ja onko se havaittu jo silloin, kun hän tulee, mutta tämän asukkaan kohdalla ei ole siitä kyse, hän ei ollut missään pitkään aikaan. Sitten kysytään sen infektion alkamispäivää ja alkuperää, joka nyt tässä tapauksessa on sama laitos. Sitten jos niitä mikrobilöydöksiä on, eli jos on viljelyvastauksia käytössä, niin kysytään mikrobin nimeä. Ja tässä on nyt mahdollisuus sitten kirjata 3 mikrobia. Tässä on tämä 1A, 2A ja 3A on niin kuin ne mikrobin nimikohdat. Ja se, mikä nyt on ehkä hiukan kankeaa, mutta meillä on se mikrobilista, mihin Dina viittasi tuossa, ja sieltä löytyy, niin kun, löytyy yleisimpiä mikrobeja ja myös sellaisia koodeja, niin kun, jos on ryhmä tai niin kun lajitiedossa, mutta ei ole tarkempaa nimeä, niin sieltä löytyy siis muun muassa enterobakteerit tai näin. Niin niille on omat koodinsa. Ja sitten on nämä tietyt mikrobit, joista näitä resistenssitietoja halutaan. Eli ihan kaikista ei tässäkään tutkimuksessa haluta, niin kuin, tai siis niin kuin ne on vaan nämä muutamat, joista halutaan niitä resistenssitietoja. Ja nämä on juurikin Staphylococcus aureus, tai sitten mitä täällä nyt on näitä E. coli kuuluu tähän, enterobakteeri, tai siis nyt mä puhun ihan höpöhöpöjä, mutta enterobakteereista kysytään, ja sitten, mutta ne on itse asiassa listattu tähän lomakkeeseen, tähän kohtaan, niin sitäkään ei tarvinnut kaivella muualta. No ne on oikeastaan ne samat, mitä meilläkin niin kuin luokitellaan moniresistentiksi höpöiksi, että ne on ihan käsikädessä sen meidän listojen kanssa, kyllä, mitä meidän ohjeessa on, että ei ole sillä lailla mitään poikkeavaa. Että. Ei ole joo, että ei siis... Se on hyvä niin, koska muuten tämä olisi vielä hankalampaa, mutta sitten täällä on nämä, että vähän mikrobista riippuen, niin kysytään just niitä tiettyjä mikrobilääkkeitä, niin tähän E. colilla nyt sitten on just 3. polven kefalosporiinit, joka on tällaisella koodilla. Nämä on siinä mikrobilistan yläosassa kyllä kaikki, tai sitten karbapeneemit, ja tässä kohtaa se nyt sitten oli niin, että se 3. polven kefalosporiini oli R:ää ja karbapeneemit S:ää, ja ne vaan niin kuin siirretään tähän tällä tasolla. Joo. Olisiko tästä nyt jotain tässä vaiheessa? Näitä tulee tässä nyt useampi esimerkki, että katsotaanko vaan eteenpäin. Joo. Sitten mennään Orbokin tapaukseen. Tämä on tämmöinen 76-vuotias nainen, joka on asunut pitkään toimintayksikössä ja on paikalla. Hän kävelee ilman apua, ei ole ollut sairaalahoidossa pitkään aikaan, eikä ole mitään katetreja eikä haavoja. Ja on orientoitunut aikaa ja paikkaan. Ei ole lääkitystä. Mutta viimeisen 3 vuorokauden aikana on ollut löysiä ulosteita ja viimeisen vuorokauden sisään on ripuloinut 4. Ei oksennuksia, ei verta ulosteessa, ei kuumetta, ei semmoista pitkäaikaista ripulia. Ja
pari viikkoa sitten oli määrätty levofloksesiini hengitystieinfektioon. Ja hänestä on otettu tässä nyt menneinä päivinä kuitenkin ulosten viljely ja difficile toksiinin testi, mutta niistä ei ole vielä vastausta. No sitten taas tämä kysymys, että otetaanko tämä asukas mukaan tutkimukseen. No hän on asunut pitkään ja ollut paikalla tutkimuspäivänä ja on läsnä silloin, kun tutkimusta tehdään, niin kyllähän hän tulee mukaan tutkimukseen. No sitten täytetäänkö sitä asukkaan lomaketta? Nyt ei ole antibioottihoitoa, mutta on infektion oireita ja löydöksiä, joten täytyy varmaankin taas mennä siihen liitteeseen ja tarkistaa ne kriteerit. Ja nyt kun puhutaan tämmöisestä maha-suolikanavan infektiosta, niin siellä on sitten oma sivunsa sille. Ja täällä on nyt gastroenteriitti ja Clostridium difficile tavallaan tässä rinnakkain, mutta toi, jos nyt aloittaa sitten vaikka vähän nurinkurisesti Clostridium difficile -infektio saraketta tuossa käymään, niin siinä on aika niitä kriteereitä tästä ei oikein saada täyttymään, että ei ole sitä näytettä, ei ole osoitettu toksiinia tuottavaa kantaa viljelyssä tai PCR:llä, eikä ole pseudomembranoottista koliittia, eikä ole tehty kolonoskopiaa, mutta gastroenteriittikriteerin tämä asukas nyt sitten, tai tämän asukkaan oireilu täyttää, eli riittää se, että on tuore ripuli, vähintään 3 löysää tai vetistä ulostetta vuorokauden sisällä, tai oksentelua. Sano vaan. Pistää vaan toi silmään toi varmistettu infektio, niin sehän tarkoittaa tosiaan niiden kriteerien täyttymistä, eikä sitä laboratorion varmistusta, että se on se vähän pikkasen niin kuin sillä, että siinä kannattaa olla tarkkana. Ja tosiaan tämä, mitä Emmi sanoi difficilestä, niin difficile se ei voi olla, jos ei todella niin sanottu niin sitä näytettä on otettu, että nuo kolonoskopiathan ja tosiaan niin nuo histologiat, kolektomet on niin tosi harvinaisia, että yleensä tosiaan pitää olla tosiaan ulosten näyte otettu ja siitä löytyy toksiinia tuottava difficile, että muuten se ei ole ja siellä pitää olla oireita. Niin ja otettu niin. Ja vastattu. Niin, niin nimenomaan. Että sitten jos se seuraavana päivänä vastataan, niin se ei sitten kuitenkaan ei niin kuin palata korjaamaan sitä lomaketta, että näin. Mutta et siis ja sitten jotenkin nämähän on hyvin tämmöisiä kevyitä nämä määritelmät tavallaan varmistetulle infektiolle, että tämä on nyt tämän tutkimuksen protokolla ja pysytään siinä, että se, et jos on tottunut niin kun tekemään niin siis tämmöistä. No sekin on hyvä kysymys. Sekin on, niin, mikä on löysä uloste, mikä on ripuli, mutta. Onko se päällä? No. Niin siitä varmasti niin tavallaan niin sanottu, se riippuu varmasti tästä asukkaasta potilaasta, että se on niin jonkinnäköinen niin muutos siinä, että jollain voi olla tosiaan niin sanottu niin aina, mutta että, niin sanottu, niin se on varmasti hyvin niin tämmöinen tulkinnanvarainen asia. Yhdyn tähän. Joo. Ja sitten jälleen se harmaa laatikko siellä sanoo, että varmistettu gastroenteriitti, niin se on se koodi, vaan löytyy taas tästä, se on nyt sitten se GEC. Ja sitten mennään asukkaan lomakkeeseen, niin täällä on nämä samat tiedot, ja tälläkään asukkaalla ei oikein ollut mitään näitä katetri-inkontinenssi, haava, desorientaatioasioita, niin ne on kaikki tuolla ei. Ja kävelevä potilas, tai ei kun asukas, anteeksi. Ja sitten että mikä osio täytetään, niin nyt tässä ei ollut sitä mikrobilääkettä, niin täytetään vaan se infektio-osio, eli se B-osa. Ja täällä on taas jälleen tämä koodi ensinnä siitä harmaasta laatikosta. Ja ei ollut uudelleen sisäänottoa, niin ei tule siihen, tai siihen tulee ei. Ja alkamispäivä oli tiedossa ja sama laitos. Ja sitten tämä on, että jos se niin kuin mikrobiologinen näyte on otettu, niin sille on niin kuin oma koodinsa, että se on otettu, mutta se ei ole valmis.
Että se on tämä NA, ja sitten sille on oma koodinsa, että sitä ei ole otettu, ja sille, ja siellä on ne on siinä mikrobiluettelon yläosassa nämä kaikki tämmöisetkin koodit, että tämä on nyt haluttu tehdä näin, mutta tässä tapauksessa näyte oli otettu, mutta ei ollut käytettävissä, niin tämä on se koodi sille. Tallennusohjelmassa alasvetovalikosta. Niin, että niin, tavallaan sitten tallennusohjelmasta ne löytyy niin paljon helposti niin, näkyvillä. Niin, mutta kertaalleen ne täytyy itselleen selvittää, että mikä on mikä, että sillä lailla, mutta ei niitä tarvitse niin muistaa, mikä on ihan hyvä juttu, eikä tarvitse ehkä joka kerta sitten mennä sinne listaankaan enää. Tässä on monta liikkuvaa osaa. No, sitten mennään tapaukseen 3, joka on Mauno, joka on asunut 2 vuotta toimintayksikössä, on 80-vuotias. Hän käyttää pyörätuolia, hänellä on tämmöinen emfyseema, johon on lääkitys ja lisähappi öisin. Hän on ollut kotilomalla ja palannut tutkimusta edeltävänä päivänä kotoa. Hän on ollut viikon siellä kotona. Ja siinä aikana, kun hän oli lomalla, niin hänellä epäiltiin hengitystieinfektioita ja määrättiin kuuri. Ja se kuuri on edelleen menossa tutkimuspäivänä. Mutta hänellä ei ole haavoja, ei ole katetreja, ei ole sairaalahoitoja, on ihan orientoitunut. Ei ole kuumetta ja tosiaan antibiootti on vielä päällä. Hänellä on virtsainkontinenssia ja tämmöinen urinaalikondomi käytössä. Ulosteinkontinenssia ei. No, tuleeko hänet ottaa tutkimukseen? No, jälleen taas palataan siihen, että asuu pysyvästi yksikössä, on asunut 2 vuotta ja on paikalla ja on läsnä, niin kyllä hän tulee mukaan tutkimukseen. No, mitäs asukkaan lomake? Antibioottihoito on, niin kyllä hänestä silloin täytetään se asukkaan lomake. Ja on ollut infektio-oireitakin, mutta täyttyykö kriteerit? No, tässä mennään nyt sen aikamääritelmän mukaisesti sitten, eli oireiden alku yli 48 tuntia laitokseen saapumisesta, nyt kun tämä asukas on ollut siis kotona eikä toisessa laitoksessa tai sairaalassa, niin nyt tässä kohtaa niin se infektiokriteeri ei täyty. Joo, mutta se oli siis ollut, ne oireiden alku oli kotona. Niin, no joo. Se ei kuulu nyt. Se ei kuulu ollenkaan. Siellä on se muu vaihtoehto periaatteessa, niin. Muualta saatu tavallaan infektio. Pystyisikö sitä tuossa käyttämään? Sitä ei sitten kuitenkaan, eikö sekin niin, ole harkinnan arvoinen? Kun siellä on, koska jos periaatteessa potilaalla on periaatteessa niin kuin, okei, kotona tai sitten tavallaan erikoinen on saatu infektio, silloinhan se, että periaatteessa pystyy palaamaan niin kuin siihen hetkeen, kun, siihen alkuhetkeen ja mitä oireita on tavallaan niin kuin ollut, jos hoito on niin kuin nyt kuitenkin vielä päällä. No, niin siellä on... Tässä kohtaa mä ehkä ajattelisin, että inkubaatioajasta tosiaan, kun me tiedetään, onko vai eikö ja mikä on ja muuta, niin tämä on aika epämääräistä. On. Mutta jos se oli 4 päivän kuuri ja siitä on viimeinen päivä menossa, niin se on tullut sen viikon loman puolivälin jälkeen, että siitä on ihan mahdoton sanoa, mistä se on tullut. Niin, ja varmasti on mahdoton sanoa, että kummasta se on tullut, mutta niin kuin sanottu, niin tavallaan kun niitä merkintöjä tavallaan siitä oireista ei ole siellä kyseisessä toimintayksikössä, silloin niin kuin alkuhetkellä. Alkuhetkellä, että täyttyykö ne esimerkiksi hengitystieinfektion kriteerit, niin siellä on se vaihtoehto periaatteessa, se muualta saatu infektio, ja silloinhan se ei ole se varmistettu, vaan se on se muualta saatu infektio, ja mun mielestä silloin sekin on käyttökelpoinen. Mun mielestä muualta saatu infektio oli vaan laitoksesta tai sairaalasta, muusta laitoksesta tai sairaalasta, mutta joo, en mä tiedä, tämä on siis, nämä on näitä, niin, vain kun, niin, että se ei oikein mene siihen, mutta
Ja tämä on nyt näitä ECDC-tapauksia, että ne oli niinku ratkaisu niin, että tämä ei ole. Että se on varmaan se, että se ei ole hoitoon liittyvä. Niin, se ei ole hoitoon liittyvä, niin, koska se on tosiaan, niin kuin voidaan ajatella, että se on avoinfektio. Niin, se on tässä tulkittu. Niin, ne on varmaan tulkittu. Mutta se on ihan totta, mitä Maija sanoi, niin, niin, mistä me tiedetään. Tuohan se voi nyt tavallaan saada sen siellä laitoksessa ja se on sitten vain... Sairastunut kotona ja tosiaan niin, näitä seikkoja niin, on mahdoton ottaa huomioon. Toisaalta niin... No joo, se ei ehkä vie maalta merelle, jos näitä nyt luokitellaan sitten vähän, että ei varmaan... Potilaita ei varmaan ole montaa. En usko, että pysyvästi laitoshoidossa oleva ihminen Suomessa käy paljon kotilomilla. Niin viikon kotilomilla, niin. Niin, no, joo, meinasin juuri sanoa ihan samaa, että mä en usko, että tämä käytännössä on ongelma, mutta tämä logiikka tässä harjoituksessa mun nähdäkseni on juuri se, että se ei ole hoitoon liittyvä. Että se ei ole hoitoon liittyvä, jolloin sitä ei tähän laiteta, joo. Että ei tota noin, niin... Tulkitsemme tämän Eli jos olisi ollut periaatteessa tosiaan, niin kuin sanottu, erikoissairaanhoidossa ja hoito olisi periaatteessa päällä, niin sitten se olisi muualta saatu, eikö niin? Juu, kyllä. Tai jos se olisi ollut jossain varahoitopaikassa, siis jossain toisessa laitoksessa, niin silloin se olisi ollut se muu. Mutta kun se on ollut kotona, niin se on niin kuin avo. Ja silloin se ei ole hoitoon liittyvä. Onko jollakulla vielä kommentoitavaa tähän? Joo, asukkaan lomake täytetään ihan niin kuin tuossa ennenkin. Tässä nyt sitten oli tämmöisiä muutamia huomioita tähän liittyen, että just virtsakatetria kysytään, niin tämmöinen kehon ulkopuolinen keräysjärjestelmä ei kuulu siihen. Mä en tiedä, miten tällaisia käytetään Suomessa, tämmöisiä kondomisysteemeitä käytetään, selvä. Mulle aivan vieras alue. Mutta sitten se on ihan järkeenkäypää, mutta joo. Sitten antibiootti-infektioasioista, niin antibioottihoito hänellä toki oli silloin tutkimuspäivänä, ja silloin se kyllä kirjataan, että vaikkei sitä infektiota nyt sitten laskettukaan hoitoon liittyväksi. Ja hänellä oli amoksisilliini, joka meni suun kautta, ja päättymispäiväkin oli tiedossa. Ja sairauden hoito kyseessä ja hengitystieinfektio oli se syykin tiedossa. Ja sitten tässä on tämä missä määrätty, niin siihen tulee nyt sitten muualla, kun se oli siellä kotiloman aikana joku määrännyt, että ei ollut sairaalassa eikä samassa laitoksessa. Ja tässä ei nyt sitten oikeastaan muita tietoja ole sitten tarvitse, tai ei ole muuta kirjattavaa. Joo. No, mutta tämä on mun mielestä kyllä oikeastaan aika hyvä, että tämä tuli tämä esimerkki nyt ja että tässä tuli tämä keskustelu. Mä en sitä edes niin kuin ajatellut siinä vaiheessa, kun mä näitä kävin läpi, että se on tosiaan, niin kuin, tämän voi ajatella niinkin, että se on siellä omassa laitoksessa saatu ja kotona ilmaantunut, mutta hyvä näin. Sitten tässä on vielä pari tällaista. Tai muutama, mitä ajattelin käydä läpi. Mä sanon tässä kohtaa jo, että näitä on 11 tai 12 kaikkinensa, mutta me ei tässä ehditä kaikkea käymään läpi, että ne on siellä, tulee sinne yhteistyötilaan sitten, ja tässä kalvosarjassa on ne kaikki, että niitä voisit itse katsella niitä muita. Ja jos niissä sitten tulee esiin jotain tämmöistä samantyyppistä, niin olkaa kilttejä ja viestikää tänne päin, niin sitten me voidaan niitä kommentoida tai näin, niin keskustella siitä virtuaalisesti. Mutta sitten meillä on Bianca, joka on 69 vuotta ja asunut 5 vuoden ajan jo täällä toimintayksikössä. Ja hän on ollut tämmöisessä päiväkirurgisessa tegletkun asetuksessa pari viikkoa aikaisemmin. Hän sairastaa dementiaa ja ei ole orientoitunut aikaan eikä paikkaan ja inkontinenssia esiintyy ja kävelee, mutta käyttää apuvälinettä. Ei ole katetreja tai haavoja. Ei ole katetreja tai painehaavoja. Korjaan. Paikalla tutkimuspäivänä kello 8 on. Ja sitten siinä tutkimuspäivänä todettiin, että siinä letkujuuressa on semmoista haavaeritettä. Ja lämpö oli vaihdellut edellisen vuorokauden aikana aika paljon. Korkeimmillaan 37.9. Muuten vointi on ihan hyvä, verenpaineet normaalit. No aikaisemmin oli otettu siitä
sitä letkujuuresta viljelynäyte haavaeritteestä ja lopullinen herkkyys tai lopulliset vastaukset ei ole vielä tiedossa, mutta alustava vastaus on saatu ja siinä kasvaa gram-positiivinen kokki. Sitten silloin tutkimuspäivänä soitetaan labrasta, että veriviljelykin oli otettu silloin edellispäivänä ja siinäkin kasvaa gram-positiivinen kokki. Sanottu, että se pitäisi uusia se veriviljely. Toimintayksikön lääkäri ei ole vielä ehtinyt ottaa kantaa hoitoon. Ja sitten mietitään, että pitääkö asukas ottaa mukaan tutkimukseen, niin hän on asunut laitoksessa ja on paikalla ja läsnä, niin kyllä toki hänet tulee ottaa mukaan tutkimukseen. Asukkaan lomakkeesta, niin antibioottihoitoa ei sillä hetkellä ole, mutta on infektion oireita ja löydöksiä. Ja nyt sitten katsotaan, että miten kriteerit täyttyy. Tässä on nyt haavainfektio. Tämä sivu tai leikkausalueen infektiot sivu ja kun hänelle oli tehty se letkun asetus ja se letkun juuri erittää, niin infektio ilmenee 30 vuorokauden kuluessa, jos ei vierasesinettä, tai 3 kuukauden kuluessa, jos on asetettu vierasesine leikkausalueelle, niin nyt tässä siis näistä kriteereistä täyttyy, niin kuin infektio rajoittuu haava-alueella vain ihon ja ihonalaiskudokseen. Ja vähintään tämä yksi seuraavista märkäinen eritys toteutuu. Tämä on nyt niin kuin tavallaan tämmöisen paperiesimerkin valossa aika vaikea sanoa niistä oireista sen enempää, että tämä on varmaan semmoinen, mikä kannattaisi sitten sen hoitavan lääkärin kanssa tai ketä nyt pystyy konsultoimaan, mutta näin se kuulostaa ihan loogiselta. Ja sitten katsotaan Mä voisin tuohon sanoa, että tosiaan niin kun sanottu, niin nämä leikkausalueen infektioasiat, hän tulee kyseeseen vaan tosiaan potilaalle, jotka on tosiaan käynyt jossain tämmöisessä ihan leikkaustoimenpiteessä, että toi on aika monimutkainen tämä niin leikkausalueen infektiomääritelmä, niin että se varmaan harvoin joutuu periaatteessa niin kuin käyttämään. Niin, käyttämään, no, että sekin joo. On onneksi niin, totta. On totta, onneksi että totta. Kyllä ne tosiaan niin virtsatieinfektiot, hengitystieinfektiot ja tosiaan ihon muut pehmyt kudosasiat, mutta tähän voitte törmätä semmoisen potilaan kohdalla, joka on tosiaan niin kuin sanottu, niin leikattu kuukauden sisään tai sitten jos on vierasesinen leikkaus ollut, niin 3 kuukauden sisään, niin näillä tämä voi tulla tasaan kyseeseen, että niin. Ei, varmaan muuten ei tarvitse paljon siihen. Ei, joo, ja niin sitten periaatteessa, jos tämä olisi asetettu niin. Paljon aikaisemmin niin. Tämä letku, niin sitten se ei olisi leikkausalueen niin. Infektio, kun niin. Siinä ei ole sitä aikayhteyttä, mutta tässä kohtaa se oli tuore juttu ja koodi, tai siis kriteerit täyttyy ja koodi on siis taas tämä varmistettu infektio, joka nyt on sitten tämä SSIC tässä tapauksessa. Ja täällä on sitten kommentoitu tosiaan tässä määritelmäpaperissa sitä, että kun joskus on niin kuin ihoinfektio, on niin kuin vaikea päättää, että onko leikkausalueen infektio vai ihoinfektio muu, niin et jos se täyttää tämän leikkausalueen infektion ja sen toisen ihoihin, käytetään ensisijaisesti sitä leikkausalueen infektiokoodia. Juu, mutta sehän määritelmä vaatii sen, että toimenpide on ollut, mutta että sillä lailla priorisoidaan tätä. Mutta sitten tässä oli se veriviljelylöydös myös, ja nyt sitten veriviljelypositiivisen infektion määritelmä. Määrittää kriteerit on täällä kanssa listattu ja sitten ne kannattaa käydä läpi, jos tulisi tämmöinen vastaan. Eli nyt on vain yksi veriviljely, mutta laboratorio tulkitsee sen niin, että se ei ole kontaminaatio ja suosittelee ottamaan toisen näytteen. Niin tämä täyttää sen kriteerin ja sen lisäksi asukkaalla on sitä määritelmän mukaista kuumetta, joka nyt sitten on tuossa alaboksissa niin kuin juurikin yli sen 37,8, että tässä niin kuin tämä veriviljelypositiivisen infektion kriteerit täyttyvät. Ja silloin sille on tämmöinen koodi kuin BSI ja C. Mm.
noissa paikoissa. No, no, näin olisin aavistanut, että asia varmaan on. Tämä on kyllä tämä on tämmöinen, mutta joskus voi olla. Ja siis riippumatta siitä, että otettiinko sitä uutta näytettä vai ei, jos on yksi tämmöinen vastaus, niin se riittää tähän. Että joo. Kyllä, kyllä. Hänellä sitten tämä asukkaan lomake, niin tässä on pari sellaista huomionarvoista seikkaa jälleen. Eli tässä oli tämä leikkaus merkitty kyllä, ja nyt sairaalassahan hän ei ollut. Eli sen takia tässä sairaalakohdassa on ei, kun hän oli päiväkirurgisesti tavallaan käynyt toimenpiteessä. Ja sitten leikkausrasti on kyllä, koska se on mikä tahansa toimenpite, jossa tehdään se viilto. Viilto, se on voitu tehdä myös muualla kuin leikkaussaliolosuhteissa. Ja sitten on tämä haava-asia, mistä jo mainitsinkin, eli muut kuin painehaavat. Niin tässä on nyt tämän tutkimuksen määritelmissä näin, että säärihaava, leikkaushaava tai muu toimenpidehaava, niin lasketaan tähän muihin haavoihin. Et nyt täällä on sekä leikkausrasti että se muu haavarasti. Mutta joo. Hyvä. Olisiko tästä nyt jotain? Ei, kaikki selvää. Sitten mennään tähän antibioottiinfektioasiaan, että tässä oli nyt sitten, ei ollut sitä antibioottia aloitettu, mutta oli se infektiomääritelmän mukainen määritelmät täyttävä infektiota, oikeastaan kaksi infektiota nyt tässä tapauksessa. Ja silloin täytetään molemmista infektioista niin omat sarakkeensa, eli tuossa on toi ensinnä on se leikkausalueen infektiopinnallinen koodi, ja sitten, no nyt toi rastit on mennyt ihan vindiin, mutta ei havaittavissa uudelleen sisäänotettaessa, siitä oli mennyt jo pari viikkoa sitä toimenpiteestä, ja tämä oireet oli nyt vasta viime aikoina ilmaantunut. Alkavis- ja sairaalahoitoakaan ei ollut, joten ei ollut uudelleen sisäänottoa, jos ihan tarkkoja ollaan. Alkamispäiväksi oli nyt merkitty se edellinen päivä, jolloin sitä oli tutkittu tarkemmin, ja infektion alkuperäksi tässä nyt tulee sairaala, koska se oli sairaalassa tehty toimenpide, mihin tämä infektio liittyy. Ja sitten tässä on tämä mikrobin nimi on nyt tällä niin kuin gram-positiivinen kokkitasolla, että tämmöinen koodi sieltä listasta löytyy, kun menee sitä tutkimaan. Ja sitten on se veriviljelypositiivisen infektion koodi seuraavassa sarakkeessa, ja nämä taustatiedot tavallaan on tietenkin aivan samat. Ja se mikrobi oli samanlailla vastattu saman tässä kohtaa emme voi varmuudella sanoa, että oliko se sitten ihan sama pöpö, mutta siltä se vähän niin kuin alustavasti vaikuttaisi. Näin. Onko tämä ihan selvä? Hyvä. Sitten tulee Raimo, joka on 83 vuotta ja asunut toimintayksikössä parin vuoden ajan. On osastolla tutkimuspäivänä ja edellisenä päivänä hän on tullut takaisin sairaalassa, jossa oli ollut kahden viikon ajan yleistilan heikkenemisen vuoksi. Ja sitä ennen oli ollut vähän hengitystieinfektion oiretta ja lämpöilyä. Sairaalassa oli sitten tehty pneumonia-diagnoosi, joka varmennettiin röntgenkuvalla. Potilaalla oli alkuvaiheessa myös happisaturaatiovajetta. Ja hän sai ihan IV-antibioottihoidon ja viimeinen annos annettiin sairaalassa kotiuttamispäivänä, eli sitä tutkimusta edeltävänä päivänä. Ja sitten sairaalahoidon aikana hänelle kehittyy tämmöinen painehaava, johon ei ole antibioottihoitoa ja muita haavoja ei ole. Hän on vuodepotilaana toipumassa infektiosta ja kestokatetri vaihdettiin sairaalassa ennen kotiuttamista. Ei uloste inkontinenssia ja dementia hänellä on. No, Raimokin on asunut toimintayksikössä pari vuotta ja on tutkimuspäivänä paikalla ja on läsnä tutkimuksen tekohetkellä. Eli hänkin on ihan tämmöinen tutkimukseen mukaan otettava potilas kuin asukas. Tämä on mulle tosi vaikeaa tämä asukas. Mutta sitten asukkaan lomakkeen suhteen, niin antibioottihoito oli loppunut edellisenä päivänä ja
sillä tutkimushetkellä Raimolla ei ole infektion oireita tai löydöksiä enää, koska se hengitystie infektio oli parantunut, niin asukkaan lomaketta ei nyt tässä tapauksessa täytetä. Ja oletteko te samaa mieltä tästä? Outi nyökyttelee, niin kyllä me muutkin voidaan. Joo. Niin, ai, joo. Se oli lyhyt juttu, kun ei tullut asukkaan lomaketta. No, tämä on sitten itse asiassa viimeinen näistä, mitä mä ajattelin täällä käydä läpi. Mä poimin sieltä loppupäästä niitä esimerkkejä tähän väliin, tai tähän viimeiseksi. Sen takia nämä on vähän epäloogiset nämä numeroinnit, mutta en käynyt niitä muuttelemaan, kun sitä olisi pitänyt kaikki muuttaa. Täällä on Holger, joka on 68 vastaaja asunut toimintayksikössä 3 kuukauden ajan. Hän on ollut sairaalassa marraskuun 19. päivästä ja siellä tehtiin tämmöinen paksusuolen syövän takia resektioleikkaus. Ja hän toipui siitä ihan hyvin, toimenpide meni hyvin ja hän siirtyi takaisin sitten tänne toimintayksikköön marraskuun 27. päivä. Eli onko toi nyt sitten 5 päivää ennen tätä tutkimuksen tekemistä. No ja sitten sieltä sen siirtymisen jälkeisenä päivänä todettiin leikkaushaavan alueella märkä eritystä punoitusta, induraatio ja sitten otettiin haavaeritteestä näyte, joka meni viljelyyn. Ja vastauskin on käytettävissä enterobakteeri laji ja E. coli, 2 löydöstä. No sitten määrättiin siihen metronidazoli levofloxacini suun kautta, 10 vuorokautta suunniteltu hoidon kesto. Ja hän on paikalla ja ei ole katetreja ja lämpö on normaali, ei inkontinenssia, orientoitunut ja pyörätuolilla liikkuu. No tässä on taas nämä samat jorinat. Kyllähän on tutkimukseen mukaan otettava asukas, ei ole mitään syytä, miksi pitäisi jättää pois. Ja asukkaan lomakekin tulee täyttää, koska se antibioottihoito on menossa ja leikkausalueen infektion oireita ja löydöksiä on ollut edeltävän 2 viikon aikana. Ja sitten käydään vielä katsomassa, täyttyykö kriteerit. No, tämä on taas se haavainfektio, tai siis leikkausalueen infektio sivu, koska siitä leikkauksesta on sen verran vähän aikaa. Ja tässä täyttyy nämä pinnallisen haavainfektion kriteerit, rajoittuu haava-alueella ihoon ja ihonalaiskudokseen ja sitten on märkäistä eritystä ja haava-erite tai kudosnäytteestä eristetty mikroobi. Toinenkin näistä alemmista rasteista olisi riittänyt ja varmistettu. Leikkausalueen infektio on taas se koodi. Ja asukkaan lomakkeessa ei ole mitään ihmeellistä. Täällä oli nyt näitä muita haavoja. Kohdassa on taas rasti, kun on se leikkaushaava siellä olemassa. Että painehaavojahan ei ollut. Ja nyt on sekä antibiootti että se infektiokriteerit täyttyy, niin täytetään molemmat osat. Ja nyt tässä on 2 antibioottia rinnakkain, niin niistä tulee molemmista sitten se oma sarake. Ja on suunniteltu hoidon kesto tiedossa, suun kautta menee molemmat ja sairauden hoitoon. Ja leikkausalueen infektio on se hoidon syy. Ja sitten nämä oli nyt määrätty sitten siellä toimintayksikössä, kun se oli tavallaan se infektio siellä vasta ilmennyt. Ja infektiotiedoista, niin se pinnallisen haavainfektion koodi ja ei ollut havaittavissa silloin, kun hän siirtyi. Alkamispäivä ja alkuperä on nyt sitten sairaala sen toimenpiteen vuoksi. Ja nyt tässä on vain esimerkki tavallaan siitä, että sitten jos niitä mikrobeita on useampi, niin ne todella molemmat saa tänne laitettua ja sitten resistenssiasiat. Mennään niin kuin sen mikrobin mukaisesti. Eli täällä oli nyt vaan sitten, kelataan vähän takaisin päin. Eli
täällä oli nämä lajinimet oli tiedossa, mutta herkkyydestä ei ollut tietoa, niin silloin se ei laitetakaan, että S ja SR tai I, kun ei tiedetä, vaan laitetaan, että U. Että unknown, siitä se varmaan tulee. Mutta tämä periaatteessa niin kuin pyytää merkitsemään sen, että sitä herkkyystietoa ei ole myöskään. Mutta mä en tiedä sitten, että voidaanko me sopia, että ne vaan jätetään tyhjäksi. Mä itse jotenkin mielen tuon resistenssiominaisuusasian niin kuin sillä lailla, että tosiaan niin kuin sanottu, niin aurauksesta onko se MRSA, enterokokeista onko se VR, sitten meillä on enterobakteerista, onko se ESP tai CP, ja sitten meillä on nämä AKI ja PSEUKKA, onko ne moniresistenttejä niin kuin näin lyhykäisyydessä, että näitä asioita sillä niin kuin periaatteessa perätään, mutta todella niin kuin sanottu, niin vastaavalla tavalla, jos on näyte otettu, mutta ei ole viljely vielä valmis, niin sille on oma koodi ja vastaavasti sitten, jos okei, viljely on valmis, mutta ei ole vielä herkkyyttä, niin sille on oma koodi. Vaan laitetaan se, sitten. Se, mikä se tilanne on. Niin, kyllä. Hyvä, mutta mä ajattelin, että tämä riittää nyt tähän sessioon näitä, että siellä on tosiaan toinen mokoma dio ja niin, ihan tällä samalla logiikalla. On kotitehtäviä, joita voi itsekseen tehdä ja tosiaan, jos niistä, niin kuin Emmi sanoi, niin herää ajatuksia ja niissä on jotain ristiriitaa ja olette eri mieltä, niin tosiaan, niin kuin sanottu, niin keskustellaan niistä sitten siellä yhteystietilassa. Ja onko se nyt niin, että tähän väliin kerrot sä Dinas, että miten... Me voidaan, jos sä näytät sen, niin miettikää kysymyksiä, niin... meillä on se yhteistilan käyttö tässä välissä, niin ruvetaan sitten, meillä voidaan keskustella ihan, mitä tässä kaiken kaikkiaan, okei, tässä infektio-osiossa tai sitten tosiaan aiemmin on herännyt, jos teillä on jotain merkintöjä siellä, olette ottanut ylös. Ja sitten